kohtaa, mutta tosi monen aikaa, että jossakin kohtaa oli mikään kuin lightweight. Tää on lukee high-end. Kappapallo ei pysty siinä, lightweight. Joo, high-end systems tässäkin on. Jossain kohtaa niin kuin esimerkiksi joku lightweight. Tarvittaisi toki joku ohjaus. Se sun euroolit. Tän periaatteessa pitäisi keskustella sen kanssa. Okei, koitetaan. Tästä tuleekin jännä. Se on se. Joo. Ai niin joo, tää tarvii tehdä.